hyvää iltaa. Tänään kuljemme tunnuksella Space Cargo 744. Hyvin meni. Tämä ei ole oikeasti vielä... Ei niinku koskaan ole oikeasti oikein lento. Tietysti kun simulaattorilla lentää, mutta... tämä on siinäkin mielessä vähemmän edes leikki oikeasti lento, että tällä kertaa kuljetaan ilman matkustajia, ilman mitään rahtia. Ja lentokoneena on tällainen pikkuinen tyyppi. Eli 747. Ja kun viimeksi puhuin siitä, että kun tehtiin se lento, joka ei niin ollut proffan mieleen, niin mä kerroin, että mulla on niinku sellaisia tosi HC-simulaattorikoneita myös. Tämä on nyt se! Ja sen takia mä puhunkin tästä nyt ilman, että proffa on paikalla, koska tämän konfaamisessa, konfaaminen tuntuu olevan sillä tosi tuskallinen asia, tämän konfaamisessa kestää jotain puolisen tuntia. Joskin 10 minuuttia siinä menee ihan noiden IRS:ien, eli sisäisten navigaatiosysteemien suuntaamiseen. Tässä on muutama nappi. Ja kaikki napit toimii, mutta ei siinä vielä kaikki napit. Tuossa on vähän lisää nappeja ja tässä on vähän lisää nappeja, mutta siinä ei ollut erityisesti lisää nappeja. Tuossa on vähän lisää nappeja tuossa on kello. Ja sitten tässä on kaksi istuinta myöskin perämiehille on oma, koska täällä on vähän eri napit ja systeemit. Mä ajattelin, koska se lentovideo on itse asiassa herättänyt hauskan paljon keskustelua, niin minä ajattelin hieman palata teemaan. Ja itse asiassa saattaa olla, että mä palaan tulevaisuudessa teemaan paljon muutenkin. Muutenkin mä teen nyt muutaman videon silleen ilman proffaa, koska proffalla on muita kiireitä, niin... Muitakin pelejä kuin tätä kyllä tietysti on luvassa. Tosiaan... Niin. Tarkoitus on myöskin, että mä käyn palautteita, mitä se edellinen video on sanonut aikaan, ja sitten myöskin esittelen vähän, että mikä ero siinä on. Ja tosiaan mä saatan tulevaisuudessa tehdä enemmänkin. Itse asiassa mä tiedän jo nyt, että mä tuun tekemään itsekseni vähän enemmän lentovideoita, koska mulla on siihen hyvä syy jotain vielä paljasta. Mutta edelliseen videoon on tullut tosiaan kivasti palautetta. Ja tää muuten mä en tiedä yhtään miltä tää kuulostaa. Te ette välttämättä edes koskaan kuule tätä. Mä oon itseasiassa tehnyt jo toisella koneella tämän tyyppisen pätkän kerran. Mutta se oli niin mun ääni kuului huonosti ja se tuli vielä väärästä mikrofonista. Että totesin, että sitä en kyllä julkaise. Mutta joo. Edellisen... Niin. Tää tosiaan... Oikeastaan ennen kuin mä katon niitä palautteita, niin mä vähän esittelen, että isoimpia eroja
tämmöisen tosi realistisen simulaattorilisäosakoneen ja semmoisen, millä lennettiin viimeksi, niin välillä on se, että no ensinnäkin ihan kaikki sydämit on mallinnettuja, mutta isoimpia eroja on se, että esimerkiksi tämä lentotietokone oikeasti on käytännössä sama, mikä se on oikeassakin lentokoneessa, mikä tarkoitti, että mun täytyy esimerkiksi meidän reitti, mun piti ohjelmoida välietappi välietapilta. Se näyttää myöskin sitten tietoa meidän edistymisestä, se näyttää radioinformaatiota ja toinen ei tehnyt mitään. Tätä mä en itse asiassa edes vielä muista, mikä se on. Mutta tää kertoo kauheasti ja se reaaliajassa päivittää tietoa, että sitten kun päästään lentokorkeuteen, joka itse asiassa joka on mulla alustavasti flight level 410, eli siis 41 000 jalkaa, niin se itse asiassa sanoo jo nyt, että optimaalinen olisi 420, että se varmaan ohjeistaa meitä menemään korkeammalle sitten tuossa aika nopeasti. Mutta kaikki tällaiset jutut tulee paremmin ja tehokkaammin, kun on kun on oikeasti nämä kaikki lentotietokoneen oikeat ominaisuudet käytettävissä. Voidaan katsoa jo, millaista tällä hetkellä olisi laskeutuminen, mutta me ei laskeuduta ihan vielä. No, hyppäsin. Siis, hyppään vähän vettä. Yksi asia, mikä, tai siis se mitä mä teen, niin miksi tää on tyhjä, on se, että mä itse asiassa lennän Boeingin tehdaslentokentältä Los Angelesiin vähän niin kuin simuloiden sitä, että mä toimittaisin tässä tapauksessa muistaakseni Unitedille lentokonetta. En oikeasti tietysti sitä tee, mutta tää on hyvä tapa treenata tätä, että lentelee kevyellä koneella suhteellisen lyhyttä matkaa ensin ennen kuin rupeaa tekemään tällä mitään isoja reissuja painavan rahdin kanssa. Se on ollaanko mä edelleen? Täytyy tiputtaa yksi pykälä. Tää näyttää siis, economy speed näyttää, että mikä on paras valinta tohon tuon polttoaineen kulutuksen kannalta, joskin mulla on jo se kaikkien säästelijän moodi päällä. Senkin voi todellakin säätää täällä, se on muistaakseni tuolla cost index 40. Jos olisi nolla, niin se olisi, ei väliä kuinka kauan kestää, kunhan käytät mahdollisimman vähän polttoainetta. Jos se olisi 100, niin se olisi, että ei yhtään väliä kuinka paljon käytät polttoainetta, kunhan päästään sinne nopeasti. Ja 40 on kuulemma semmonen, jota aika monet lentoyhtiöt käyttää oletuksena. Etsivät tasapainoa tietysti sillä välillä, ja tietysti varmaan polttoaineen hinta vaikuttaa. Tää nimittäin syö hieman polttoainetta, tämmönen kone tyhjänäkin. Mutta niin, tosiaan, lennän ihan tällaista tyhjänä olevaa. Ja suurin muutos, mikä tosiaan tulee sitten ihan käytännön, on, otetaan muutos pois, niin on se, että navigaatioikkunaan tulee paljon enemmän. Tässä näkyy nyt oikeasti meidän lentoreitti ja kaikki välietapit, tuulen suunta ja voimakkuus. Tuossa näkyy meidän seuraava välietappi, kuinka kaukana ollaan. Milloin ollaan siellä, Zulu-aika on niin kuin UTC, joten se näyttää siinä mielessä vähän mitä sattuu. Ei oikeesti, mutta muutenkin. Ja siis nämä on mallinnettu niin tarkasti, että tämä on mallinnettu niin tarkasti, että jopa näistä
nämä näyttöjen kirkkaussäätimet toimii, mutta ei ne toiminut. Tässä on myös virtuaalinen... Oho. Tuota nappia piti painaa. Tässä on myös virtuaalinen ohjaamo, mistä on ihan hauska katsella ulos joskus ja fiilistellä, mutta sen kyllä huomaa, että tämä on siis tämä PMGD Precision Manuals Group, olikohan se, ja tätä kehittää, niin tosiaan tämä on niin tarkkaan simuloitu, että tämä on käytännössä ne dokumentaatiot, mitkä tulee, niin tulee on ne Boeingin dokumentaatiot sinällä. Mutta tämä vuodelta 2006 tämä mallinnus, joka tarkoittaa, että silloin käytettiin enemmän vielä noita 2D-paneeleja, niin tätä ei ole ihan optimoitu siihen, että nämä näkymät ei ole ihan hirveän hyödyllisiä. Tässä on se äänimerkki kertoo meille, että ollaan ollaan saavuttamassa meidän säädetty korkeus, joka on 33 000. Ollaan ihan kohta siinä, että olemme tähän näkymään hetkeksi, että voi monitoroida. Tässä on... on tosiaan helpompi käyttää, ja sitten kun tämä on myöskin suunniteltu sitä varten, niin nämä kaikki napit löytyy tosi näppärästi tätä kautta. Tällä hetkellä tosiaan kaikki menee sujuvasti. Mä ajattelin tosiaan, että mä en tiedä, kiinnostaako oikeasti ketään, ja ehkä ei kauheasti kiinnostakaan, mutta mä ajattelin tehdä vähän sellaisia syväluotaavampiakin videoita asiasta. En väitä, että mä olisin valtavan hyvä lentosimuilija siinä mielessä, että varmasti mulla on niin kuin puutteita siinä, mitä mä teen, ja en operoi oikein, siitä itse asiassa palataan kohta palautteissa. Mutta mä olen kovin innokas ja opin koko ajan kauheasti lisää, niin minusta olisi hauska levittää tätä tietoa ja oppia. Tänään ei tosiaan varsinaisesti kauheasti sellaista, koska tosiaan keskityn lähinnä kertomaan, mistä on kyse. Me annettiin pakki säädön ja vilkaistaan, mitä FMC sanoo siitä 1.835, eli säädetään vähän taaksepäin. Makki-asetusta. Makki on siis, yksi makki on äänennopeus, 0.835, ja meidän ruisailunopeus tulee olemaan 0.835, mutta me varmaan päästään sinne asti tämän videon aikana, niin sitten lasketaan huvikseen, että kuinka kovaa tässä nyt oikeasti mennään. Mutta tosiaan joo, mutta mennään tosiaan, meinasin jo mennä palautteeseen, mutta mä oon vähän, tässä on niin paljon asioita, mitä seuraa samalla, niin tää on vähän ajatus harhailee. The Perunalaatikko kirjoittaa, että 700 fps vertikaalinen nopeus laskeutumisessa touchdown on turhan nopea. No ainakin matkustajat saivat ikimuistoisen laskeutumisen lentokoneasentajat töitä. Ja sitten katoin sitä videota jälkeenpäin itsekin, että tulinko tosiaan niin nopeasti alas? No kyllähän meidän tulin. Ja siinä on semmonen, että tosiaan mä en todellakaan teeskentele, että mä olisin oikeasti lentäjä tai edessä olisi mun tavoite tätä tehdessä, niin siinä kohtaa mä laskeutumisten suhteen, kun se on muutenkin vähän vaikeata salatiedettä, niin mulla on ollut semmonen, että jos se kelpaa simulaattorille, kone pysyy ehjänä simulaattorin mukaan, eikä mikään hälytysvalo syty palamaan, ja NS siitä pääsee kävelen pois. Niin se kelpaa minulle, että mä tosiaan en ihan niinku 100%, ainakaan vielä. Itseni tuntien mä varmaan pikkuhiljaa menen siihen, mutta pääasia kuitenkin on, että tää on kivaa. Mulla on vähän semmonen paha taipumus kyllä, että
mulla nämä innostuksen aiheet on tosi intensiivisiä ja sitten ne lopahtaa aika nopeasti, mutta katsotaan. Mä oon joka kerta, kun mulla on ollut tää innostus aktiivisesti päällä, niin mä oon aina oppinut kauheasti lisää ja nyt mä oon oppinut ihan kauheasti lisää ja mä jopa osaan operoida tätä lentokonetta silleen, että se pysyy ilmassa, paitsi mitä nyt FSX tai Flight Simulator 10 kukas viime kerralla silleen, että mä tulin rytinällä alas. Mut se oli, siinä kohtaa oikeasti sanon, että se oli bugi, koska se liittyy autopilottiin ja mä kokeilin heti perään toisella koneella, joka oli paljon yksinkertaisempi simulaatio, että onko tää oikeesti susi tää autopilotti just nyt oli. Mutta nyt se, kun mä puuttasin Flight Simulatorin, katoin ihan muuta koneelta ja sitten palasin tähän, niin nyt se tuntuu toimivan. Epäilemättä se oli se syöminen. Mutta niin. Päämäärä kuitenkin on se, että on kivaa ja mulla kiva tarkoittaa sitä, että no, mä luen kauhean määrän dokumentaatiota, että mä osaan operoida vaikka sitten tämmöstä. Varmaan joku jo huomaa, että hei, tässähän on, vaikka tuo nappi on väärässä asennossa, itse asiassa ei oo, en paina sitä. Vaikka ei se kyllä, tai taisi tässä vaiheessa kauheasti haitata, vaikka painaisinkaan sitä ainakaan simulaatiossa. Ja niin. Tutkin noita valoja, kun jostain syystä. Nää on tämmöisiä pikkujuttuja, joita mä luen dokumentaatiota. Aina kun mulle tulee, se on mun tapa opetella, että mä lähden lentämään ja sit mä oon silleen, että hei, miten mä saan valot tänne? Tai mitä, sanotaan vaikka, mitä, mä en pääse tonne enää tietenkään, mitä toi nappi tarkoittaa, niin sit mä luen sen, ja sillä tavalla mä opin, mikä on vähän sellainen. Mut mä en oo pysäyttänyt kyllä, kun sen yhden kerran mitään konetta nyt tämän kertaisen simulaattori-innostuksen aikana. Vielä menneitä lentoja kyllä on ollut muulla tavalla, mutta ei silleen, että kukaan olisi kuollut. Paitsi se yksi, ja siitä mä syytän Flight Simulator-tyyppiä. Mutta perunalaatikolle pääsi, että on hauskaa, ja joo, olisi oikeassa elämässä ollut vähän kova, mutta siksi on ihan mukavaa, että emme elä oikeassa elämässä, ja vielä tässä vaiheessa se ei häiritse. Ehkä jossain vaiheessa se rupeaa häiritsemään, koska mä oon muutenkin, operointi on mennyt siitä, että se on jotenkin hassua, että ennen tuntui, että oli, että sitä, ne kelpasi ihan hyvin ne oletuksella mukana tulevat koneet, koska sehän on, näitä on helppo lentää, ja sitten nyt kun näitä on oppinut käyttää näitä kunnon simulaatiota, niin on sille, niitä on kauhean työläs käyttää, koska niissä ei ole esimerkiksi lentotietokonetta, jolloin sä et voi optimoida sitä lentoa yhtään samalla tavalla, ja ei saa reittiä näkymään tälleen hienosti navigaatioruudulla, ja täytyy fuskata sen, navigaatio täytyy muutenkin fuskata sen GPS:n kautta, että radionavigointia niin se ei oikeasti edes voi tehdä. Ja se oli, niinku, se oli mukavaa silloin, kun mä opin tekemään sitä. Ja oli jotenkin jännä, että hei, mä lennän ihan oikeita reittejä. Mut nyt, mitä edistyneempiä simulaatioita lentää, niin tietysti tässä täytyykin osata vähän käyttää näitä enemmän, että esimerkiksi polttoaine riittää. Nyt meillä on tosi vähän polttoainetta, koska tosiaan suhteessa aika lyhyt reitti. Ja kevyt kone, niin ei tarvii kauheasti, mulla on itse asiassa aika paljon ylimääräistäkin, mutta me oltiin itse asiassa lähtiessä, me oltiin jo ali meidän maksimi laskeutumispainon, eli se on aika sama, kuinka paljon mulla on tuolla, ellei olisi hätätilanne, niin on
on aika sama, kuinka paljon mulla tämmöisellä reissulla on. Okei, nyt tultiin 41 000 jalkaa. Katsotaan, mitä VNI sanoo. Kui se optimaalinen on 10 000 jalan päässä. Katsotaan, jos mä laitan meidän lopulliseksi leveliksi vaikka 450, niin step 2. Okei, se ei tarjo mitään. Hassua. Optimaalinen on 421, me ollaan 41. Kyllä sitä tietysti voisi. Pyydetään lupaa nostaa. Tuhat jalkaa. Nostetaan. Tää on vähän jännittävää, koska viimeksi tää oli yksi niitä kohtia, missä tää bugas aika ankarasti tää simulaattori, mutta itse asiassa viimeksi kun yritin tehdä muuttaa mun lentokorkeutta, niin siinä vaiheessa se pitää mennä nopeammin. Kyllä sillä nyt on kiire. Toivottavasti tämä nyt kelpaa sille. Mutta niin, tosiaan pikkuhiljaa oppii enemmän ja enemmän asioita. Ja mulla on näitä mielenkiintoisia lisäosia ja enemmän ja vähemmän HC-mallinnuksia, lisäosakoneita. Niin mä mietin vähän, että mä voisin tuoda niitä ja niiden erilaista operointia ja kuinka mä koen tällaisena niin kuin simulaattorinössönä, joka ei operoi ihan täysin oikein, niin voisin tuoda näkemykseni, että miten näitä on lentää. Katsotaan, onko meillä vieläkin. No, meillä vieläkin fuel tank engine. Toi tarkoittaa sitä, että yhdessä sen näkee tuolla, meillä on yhdessä tankissa. Meillä on vähän vähemmän toisella puolella polttoainetta kuin toisella puolella. Ja se nyt näyttää sitten mä en oikein voi mitään, koska tässä ei ole crossfeedia tällä välillä. Tällä välillä on, mutta se nyt ei tasaa sitä painoa kuitenkaan. Se johtuu siitä, että tästä tankista on ihan vähän aikaa ollut APU käynnissä. Mikä on APU? En selitä sitä nyt, selitän sen ehkä joskus, mutta otetaan pois näkyvistä. Häiritsee vaan muiset. Mutta lisää asioita, mikä on hyvin erilaista, kun lentää kunnollisella lisäosamallinnuksella, liittyen kommenttiin, jonka antoi DIS90. Ihan vähän vaan säikähdin siinä kohtaa, kun se toinen kone meinasi tulla päin. Joo, niin minäkin. Ihan vähän vaan. No, se mikä näissä koneissa on, mitä noissa toisenlaisissa koneissa ei ole, näkyy, no tuossa nyt näkyvissä vaan yksi. Katsotaas, onko jotenkin hassu moodi päällä. Vai eikö, mä kyllä ollaan niin korkealla, että täällä ei sen takia välttämättä ole kauheasti jengiä muutenkaan. Joo. Mutta T-kas, mikä lukikin tuossa hetken aikaa, että se on off. TCAS on Traffic Collision Avoidance System. Ja se näyttää mun ympärillä tutkalla, missä on muita koneita. Tuolla menee joku kone, se on -99, eli se on 9900 jalkaa mun alapuolella, eli jossain 32 000.
se on menossa ja no, jäämässä taakse. Mä mennään aika haipakkaa. Mennäänkö oikeanlaista haipakkaa? Kato! Voidaan mennä vaikka kuinka haipakkaa täällä vielä. 146. Ja sen jätetään sekin vähän taakse. Niin. Mutta joo, jos olisi ollut tuo järjestelmä, niin itse asiassa se ei pelkästään olisi näyttänyt, että hei, sieltä on kone tulossa, vaan se olisi varoittanut mua. Sieltä tulee sellainen traffic varoitus, ja sitten se rupeaa, jos se tulee tosi lähelle, niin sitten rupeaa huutaa hälytykset. Ja itse asiassa riippuen vähän konetyypistä ja sen asetuksista, koska konetyyppejäkin muokataan lentoyhtiöiden toivomusten mukaiseksi, ja tässäkin pystyy tekemään sellaisia valintoja, että miten esimerkiksi autopilotti käyttäytyy tietyissä tilanteissa sen mukaan, että niin kuin omien mieltymysten mukaan samalla tavalla kuin niitä vaihtoehtoisia toimintamoodeja on lentoyhtiölle käytettävissä, se saattaa jopa niin kuin ottaa sitten kontrollin minulta ja olla silleen, että nyt käännytään tähän suuntaan. Ja mä en tiedä, miten se flight simulatorissa oikeassa elämässä sitten siinä toisessakin koneessa olisi se sama järjestelmä, joka toteaa, että jummiammi, mehän ollaan törmäyskurssilla, ja sitten ne keskustelee keskenään, hei, jos sä käännyt tonne ja mä käännyn tonne, niin sitten mä käännyt tämän niinku eri suuntiin, ja sitten sen pitäisi olla ihan fine. Ainakin toivottavasti. Mä en tiedä, olisiko se ihan niin hyvin asti toiminut meillä, koska mä en tiedä mallintaako, luultavasti ei mallinna noissa tekoälykoneissa sitä järjestelmää. Mutta mä oon itse asiassa yhdessä koneessa, mä olin tilanteessa, missä toinen kone tuli tosi lähelle ja se otti kontrolli multa pois. Se kääntyi poispäin siitä. Joten mä en tiedä, miten tää kone käyttäytyy, koska mä en ole vielä lukenut sitä osaa noista dokumentaatioista. Mutta joo, lopuksi hauskoja numeroita painetaan varmaan nyt pidemmän aikaakin Flight Level 422, eli 42 000 jalassa. Eli mulla on tämä hauska konverteri. 42 000 jalkaa on 12,8 kilometriä suoraan ylöspäin maasta. Ja sitten nämä on kanssa hauskoja. Meidän ground speed on meidän todellinen nopeus. True air speed on meidän todellinen lentonopeus, mutta koska meillä on vähän myötäistä tuulta, niin sen takia me kuljetaan maahan nähden vielä nopeammin. Elikkä se on 500 tasan. Se on hyvä. 500 solmua on 926 kilometriä tunnissa. Joten tällaista haipakkaa. Minä jatkan matkaa Los Angelesin kansainväliselle lentokentälle. Toivottavasti tästä oli jotain iloa. Minusta se oli ihan hauska tehdä, joten sehän on tärkeintä. YouTubeen kyllä mahtuu bittejä, joten seuraavalla kerralla jotain muuta ja sitten lisää lentovideoita myöhemmin.